Jag är kanske neutral när det gäller det. Och ni då? Ja, jag är emot högeromläggningen. Och varför det? Ja, det är därför att det inte finns något riktigt argument varför vi ska ha högertrafik. Men turismen då? Ja, turismen kommer i alla fall inte för att de säger att det är så dyrt så att det går ju inte att turista i Sverige. Tror ni, hur ska det gå med olyckshändelserna då? Ja, det kommer väl att gå bra skulle jag tro de första 2-3 månaderna därför att då är ju alla så rädda. Men sen så kan det hända att det blir värre för att då tror alla att nu kan jag det här, nu kör vi. Och sen så kanske det börjar hända lite grann. Ja, gamla människors liv betyder väl inte så mycket i jämförelse med unga fartdårar som kan känna sig mera internationella än tidigare. Alltså ni har kört i högertrafiken? Nej. Nej, inte det? Ni har inte varit utomlands med bilen? Nej. Tänker ni starta genast den 3 september? Ja, det ska jag göra. Det är bättre att vara med från början. Fotgängare som kanske har väldigt svårt att lära om, de betalar väl också vägskatt men har ändå ingen talan. Jag hoppas att jag vinner en stor lotterivinst så jag kan köpa mig ett skogstorp och dra mig undan högertrafiken. Bara det kostar på lite mera på vägarna istället för att lägga om det. Så vet man ju inte vem för de lägger om det fram med för oss eller för de turisterna. Är svenska vägarna dåliga? Ja, det är mycket dåligt. Och så är de ju... Ja, hur ska man vrida till det där? Tror ni att ni personligen kommer att möta några större besvärligheter i trafiken? Nej då. Jag är själv gift med en finska så jag har kört mycket i Finland. Moottoriajoneuvoilla ajo on kokonaan kielletty Ruotsissa ensi sunnuntaina kello 1 ja 6 välisenä aikana. Tukholmassa ajokielto alkaa jo kello 10 lauantaina ja päättyy sunnuntaina vasta kello 15. Göteborgissa, Boråsissa ja Karlstadissa on niin ikään pidennetyt ajokiellot. Ajokielto ei koske kuitenkaan hälytysajoneuvoja, poliisia, linja- ja vuokra-autoja sekä joitain palvelutehtäviä suorittavia ajoneuvoja. Ne autot, joilla on lupa liikkua, pysähtyvät kello 4.50 ajotien vasemmalle puolelle, siirtyvät sitten tien oikealle puolelle, odottavat tässä kello 5, jolloin liikenne käynnistyy uudelleen ja silloin ajetaankin sitten oikeanpuoleisen liikenteen sääntöjen mukaisesti. Läntistä naapuriamme ei voida enää nimitellä vasenkätisten maaksi. 3 ensimmäisen päivän aikana on nopeusrajoituksena 40 kilometriä tunnissa niillä paikoilla, missä aikaisemmin on ollut 50 kilometrin nopeusrajoitus. Muualla rajoitus on 60 kilometriä tunnissa moottoriteitä lukuun ottamatta, joilla saa ajaa 90. Maanteiden nopeusrajoitus kohoaa syyskuun 5. päivänä 70 kilometriin tunnissa ja tätä nopeutta ajetaan sitten toistaiseksi määrittelemätön aika. Ruotsissa on kerran kokeiltu oikeanpuoleista liikennettä, Kaarle 12 aikana 1700-luvun alkupuolella. Tämä Napoleonin valloittamaansa Eurooppaan tuoma tapa ei kuitenkaan jäänyt Ruotsissa pysyväksi. Toisaalta Suomessa ajettiin vasenta puolta aina vuoteen 1858 saakka. Hevospelien aikaan muutos lienee ollut verrattain helposti tehtävissä, mutta mikä sai ruotsalaiset vasta nyt asialle? Nyt kun maassa on jo yli 2 miljoonaa autoa ja yli 1 miljoona muuta moottoriajoneuvoa. Muutosoperaation johtaja Lars Sköld. Ja, det avgörande var väl att den ökade biltrafiken över gränserna gjorde det nödvändigt att få samma trafikregler här som man har hos er och i övriga grannländer och på kontinenten. Och en första förutsättning för det är ju att vi åtminstone kör på samma sida av vägen. Eikö teema tulkaa Ruotsiin ja kokekaa vasemmanpuoleinen liikenne olisi ollut parempi myyntivaltti kuin muuttua kaikkien muiden kaltaiseksi? Ja, det är en intressant fråga, men jag tror väl ändå att det är så att det blir lättare för er att komma till oss liksom för turister från andra länder att besöka Sverige om vi har högertrafik här också. Vi kan väl hitta andra områden där vi kan skilja oss ifrån de andra länderna så pass mycket så att det intresserar dem att komma hit. Mitä tämä muutos maksaa ja ketkä sen maksavat? Omläggningen kostar 600 miljoner svenska kronor räknat i 1965 års priser. Och utav det
så finansierar vi drygt 400 miljoner med en speciell skatt som har tagits ut under 4 år och tagits ut av fordonsägare. Och de resterande 200 miljonerna de tar vi på den vanliga bilskatten som alltså tas ut på fordon och på drivmedel. Kun valtiopäivät teki päätöksensä muutoksen toteuttamisesta, 85% kansanäänestyksessä äänensä antaneista oli vasemmanpuoleisen liikenteen kannalla. Meneteltiinkö tässä asiassa demokratian hengen mukaisesti? Ruotsalaisethan ovat sitä mieltä, että heitä on jymäytetty. Ja, den där sista påståendet är väl kanske inte så riktigt. Det finns väl en och annan som gör gällande det, men jag tror att majoriteten vid det här laget är medveten om att det här är nödvändigt. Ruotsin siirtymisen jälkeen ei Euroopan mannermaalla ole enää ainuttakaan vasenkätistä maata. Iso-Britannia, Kypros, Malta, Irlanti ja Islanti ovat niitä paikkoja, joissa sitä ihmettä voi vielä käydä katsomassa. Ensi toukokuussa islantilaisetkin siirtyvät oikealle. Tiedotuskampanja alkoi jo vuonna 1965 ja se on kiihtynyt tämän vuoden aikana niin, että yksinomaan Ruotsin televisiolla ja radiolla on ollut jo satoja asiaa käsitteleviä ohjelmia. Ulkomaalaiset, ruotsin kieltä taitamattomat ja vajaakykyisetkin on pyritty saamaan tiedotuksen piiriin. Koulut alkoivat tavallisuudesta poiketen jo tämän kuun 28. päivänä ja ensimmäisellä viikolla opetetaan vain oikeanpuoleiseen liikenteeseen liittyviä asioita. Mitä sanovat liikennemuutoksesta ammattiautoilijat? Ensimmäisenä ryhmänä ilmaisevat kantansa Tukholman taksit. Det är det enda riktiga. Vi ska vara, i vårt land ska vi vara med också som vi ute i Europa. Mitenkä kauan te olette ollut Tukholmassa? Olen asunut 11 vuotta täällä. Ja taksia ajanut siitä ajasta? 1,5 vuotta suunnilleen. Tunnetteko Tukholman noin hyvin jo? Kyllähän kaupunki täytyy tuntea. Ulkopuolella on vähän vaikeaa tietysti. Ja miltä tuntuu nyt, kun siirrytään oikealle? Tuntuuko siltä, että tilanne helpottuu? Jaa, minä osaa sanoa, mutta tietysti on vähän vaikeaa alussa. Paikat tietää, mutta tämmöinen toisia teitä sitten. Kan svenskarna inte gå över? Nej. Kliva av cykeln till att börja med. På rätt sida. Hur är det med fotgångarna då? Ja. När man kliver på en cykel då gör man det på vänster sida och cyklar. Nu helt plötsligt ska man kliva av på höger sida. Taksimiehen kertoma Tukholman kaauksesta jo ennen muutosta pitää paikkansa. Valtavia risteysalueita on rakennettu uudestaan, liikennemerkit ja valot on peitetty, osin suojapeitteet ovat putoilleet tai ne on revitty irti etukäteen. Tien nuolimerkinnät ovat jo valmiina oikeanpuoleista liikennettä varten, joten autoilija voi yhtäkkiä todella hätkähtää ajaessaan ryhmittymisnuolia vastaan. Maanteiden keski- ja sulkuviivat on maalattu entisen keltaisen sijasta nyt valkoisella, mutta useissa paikoissa on todella selvittämistä, kun sulku ja jos jonkinlaista viivaa ja raitaa kulkee tiellä. Varmin tapa ajaa oikein menneenä kesänä Ruotsissa oli ohittaa aina sulkuviivan yli. Sillä koska viiva oli maalattu oikeanpuoleista liikennettä varten, niin vasemmalta sen ylittäessään ei voinut tehdä virhettä. Muutoin viivoista ei tahtonut saada selkoa lainkaan. Julkinen liikenne on varautunut muutokseen jo useamman vuoden aikana niin, että uusimmat linja-autot on varustettu kummankinpuolisilla ovilla. Tukholman liikennelaitoksella on myös 300 uutta bussia, jotka ovat pelkästään oikeanpuoleisilla ovilla varustettuja. Ne otetaan käyttöön ensi pyhänä, samana päivänä, jolloin vanhat raitiovaunut kokonaan katoavat kuvasta. Eikä näitä raitiovaunuja ole kuulemma haluttu ostaa edes tänne Suomeen, jonne muuten kyllä aikojen kuluessa on hankittu kaikenlaista muualta poistettua kamaa. Miten sitten käy aikataulujen nopeusrajoitusten hidastaessa liikennettä? Ja, bolaget har lovat det att körtiderna ska vara tillräckligt tilltagna. Så att de ska hålla för högertrafiken. Alltså det var inte... Vi tycker inte om det i varje fall. De flesta gör det nog inte utav oss förare. Varför inte? Ja, vad ska jag säga? Tycker att det blir så mycket nytt på en gång. Det blir nya bussar och det blir nya linjer och vi fick för mycket egentligen. Siirtyminen oikealle on pian tosiasia ja sellaisena useimmat ruotsalaiset ovat sen jo ottaneetkin. Jopa niin tunnollisesti, että ovat tavallista lukuisimpina suuntautuneet Suomeen kesälomamatkoilleen harjoitellakseen samalla oikealla ajamista.
Tullivartija Risto Mela, montako autoa on tällä hetkellä mennyt sisään? Vielä muutama on tuossa kentällä. 104 autoa. Ja montako niistä on ollut ruotsalaisen rekisterinumeroon varustettuja? Hetkinen, tässä on 93 autoa. Siis yli 90%? Kyllä. Oletteko tavannut sellaisia ruotsalaisia tänne tulleita autoilijoita, jotka olisivat kertoneet tulleensa harjoittelemaan oikeanpuolista liikennettä? Kyllä, nykyään on ilmaantunut aika paljon heitä. Eli se ovat sanoneet, että se on hyödyllistä tulevaisuutta ajatellen tulla tänne Suomeen. Ovatko pellit olleet sen näköiset, että harjoittelu on onnistunut Suomessa? Siis varsinkin Parastitiellä ja täällä näillä ympäristöteillä yleensäkin on tapahtunut tällaisia ojanajoja ja pieniä peltivaurioita. Vai niin? Nimenomaan ruotsalaisten autojen kohdalla? No, aika huomattavassa määrin minun mielestäni. Yksi todella vihainen suomalainen Tukholmassa on. Hän on maisteri Olavi Snellman, Ruotsin suomalaisseurojen keskusliiton toiminnanjohtaja. Millä perustelette väitettänne, että Ruotsissa asuvia 250 000 suomalaista ei ole kunnolla informoitu liikennemuutoksen suhteen? Niin, ensinnäkin siis varsinaisesti sitä valistusaineistoa ei ole jaettu tarpeeksi. Sitä on valtavasti jaettu ruotsin kielellä, mutta suomen kielellä on kai tietääkseni yksi lappunen jaettu jonkun verran laajoihin piireihin. Ja perusteluna on ollut se, että suomalaiset ovat jo tottuneet aikanaan oikeanpuoliseen liikenteeseen. Minusta se on väärä perustelu. Muutoksen aiheuttamaksi autoilijan menoeräksi voidaan laskea oikeastaan vain valojen muuttaminen. Autoissa tulee olla oikeanpuoleiseen liikenteeseen tarkoitetut epäsymmetriset valot. Uusissa autoissa nämä valot ovat jo valmiina. Liimapaperilappu on päällä rajoittamassa valokiilan leviämistä tiellä. Lapun saa poistaa ensi sunnuntaina. Ajoneuvon kuljettajia kehotetaan ajamaan liikennemuutoksen jälkeen aina vähintään puolivaloin. Jalankulkijoilta edellytetään heijastimen käyttöä. Maidonjuojat eivät pääse tölkin ääressäkään eroon "Me olemme aloittelijoita" -teemasta. Maitotölkkien kylkeen on liimattu muistutuslaput. On liikennemuutoksesta joillekin hyötyäkin. Ruotsin poliisi on saanut ohjeet olla ainakin aluksi rankaisematta liikennerikkomuksista, joten pienet rikkeet saattavat mennä hymyilyn merkeissä. Mikä tulee olemaan vaikein vaihe siirtymisessä oikeanpuoleiseen liikenteeseen? Lehdistöpäällikkö A. Holmström. Ja, vi tror inte att själva övergången kommer att bli förknippad med någon ökning i olycksfallen, om det är det ni tror. De åtgärder som vi vidtar, den hårda hastighetsbegränsningarna, det stora polisövervakningen. Vi kommer att ha 7 gånger mer poliser i verksamhet än normalt. All propagandan. Haastattelumme ovat antaneet jo viitteen siitä, että liikennemuutos sen johdosta syntyneinä mielipiteineen voisi olla aiheena vaikka psykologiseen tutkimukseen. Blir det inte för dyrt att byta så där till höger? Ja, det är ju klart att det kostar ju en hel massa pengar. Men det är ju andra länder har det ju. Varför ska inte vi vara lika dum i så fall, för det kan behövas. Ruotsalaiset sanovat, että he eivät ole sepityttäneet liikennelaulua oikealle siirtymisen johdosta, koska kysymyksessä on vakava asia.